Tervetuloa seuraamaan. Meillä on tänään Suomen Cupin vitoskierros Rangersiin vastaan. Hawks Rangers ja ei mitään, me lähdetään voittoa tavoittelemaan. Päästä tänään vähän seuraa, minkälaista on kentän sisällä. Kuulette kaiken, mitä meikäläinen puhuu ja toivottavasti saadaan hyvä video. Tää on melkein niinku tärkein tähän mikitykseen, niin tää alkulämpö futis. Meillä on selvä jako, meillä on aina joka kerta, niin liivi on sama ja musta on sama ja meillä on ihan jäätävät, että kumpi voittaa koko vuoden. 3-0 liivillä. Ei oo. Näin. Meikä 5 minuuttia myöhässä 3-0 liivi. Ei tarvitse kuin tehdä. Ja siellä on! Siellä on! Siellä on! Ei! Jengi hitaa jätkä kärjes. Loistavaa. Loistavaa. Tipua. Näin! Iso! Olis kakkosyötty mulle? Anna myynti, anna myynnis. Aivan loistava. Älä kuva, oli huono. Mitä mä sanoin? Läki vielä taas. Pari kakkosyöttöä. Mailat Messi ja menoks. Käydään räppää pari maali. Vartin päästä alkaa peli. Yhden laitan vielä. Oi oi, Toopo kautta. Hyvä jätkät, kikka soimaan! Se on jätkät 11 minuuttia ja pallo tippuu jäähä. Tuli oikeesti ihan kuuma tossa pienpelissä. Toi on semmonen jätkä, kelle mä syötän tänään pari maalia. Se oli ehkä paras, mistä äijä syötti sit sen yhden harhan, mut se oli niin kuin me päästiin periaatteessa... Sori, kun mä suolaan. Jätkät, mennään! Come on jätkät! Tiedätkö, kun mä otin tää S-kokoisen peliasun, niin nyt kun tää teippi on tässä, niin tää vähän niinku lyhentää näitä shortseja vielä. Nää menis nyt ihan naisten liigasta. Come on jätkät, mennään! Sit mennään! Sit mennään! Jemi peli. Tätä! Oliko? Olis maali? Oli maali. Come on, referee. Jabba, milloin tossa niinku, saaks mä vähän koko ajan härnätä, mut se... Tossa nyt on irto tavallaan se pallo sun pelaaja, että sit Okei. Tölli lähtee liitteen, että puolella vähän. Joo. Ai, hitto kun pomppas, oli hyvä. Hyvä jätkää! Ne viljelee paljon tollaista poikkaria tohon meidän maaliin eteen, ne pitää vaan saada pois. Ne saa pyörittää tuolla laidoilla kyllä, kun ei päästä tohon keskustaan. Just tätä ne hakee. Nyt pois poita! Sekin pitää voittaa! 5-3 mulle. Tuo keskusta pitää olla vaan tarkka. Ne yrittää pelaa koko ajan siihen. Hyvä Ohoffa, loistava Veikka vedä. Ai. Hyvä. Veikalla on hyvä veto, se lähtee niinku lujaa, mut kuitenkin alaspäin. Anna! Sen. Ai, hyvä haku oli. Vähän tommonen Rasmus Kainulais-tyyppinen. Se olisi ollut muuten ihan tötsä. Se olisi ollut muuten ihan hyvä se avaus, mutta mäkin jäin vähän seisoville sinne. Mulla on mutta kyllä sun pitää kerran haastaa keskelle tässä. Niin pitää usein. Sä oot hyvä siinä, sitä pitää tehdä. Hetkone! Tätsä! Hieno syöttö jätkät, loistava. Loistava nousu jätkät. Kamo jätkät, lisää vaan nautitaan. Oli niin hyvä passi, että tehtiin vielä katsoa, että onks yläkulma auki. Antaa vaan pitää, näistä ei ole koskaan kukaan tehnyt maali. Meijo! Hei,
mä tein just kauden ekan maali, joka meni ilmas maalille asti, niin mä oon tyytyväinen. Se oli hyvä kääntö. Hei, se oli hyvä kääntö. Niin oli, se oli loistava kääntö. Siinä on kammotiloja, kun te teette hyvin Tötsänkaan liikkeet, mä oon syvällä. Sitten se tulee siihen keskelle, niin sit kun mä tuun vähän vastaliikkeelle, niin sit mun kautta voi pelaa vaikka seinän. Tai sit mä pääsen jopa ite vedolle. Mä harmemmin vedän kyllä. Äijä viritti yhden samanlaisen kudin kuin meikäläinen konsana. Sitten keskeltä ja rullipallo sinne kulmaan. Hyvä meininki. Niin jo, sama homma. Puhuttiin vaan, että tuohon keskustaan tulee hyvin tuki, kun me saadaan yks tonne laitaan, niin sitten jotenkin levittää sitä pakkaa. Wow! Kauan meni? 3 sekkaa, hää? Kolme sekkaa? Joo. Mulle on kuitteltu koko kausi, kun ei lähde veto. Mä en oo nähnyt tuollaista vähän aikaa, että tuollainen tilanne tullut. Oli hienosti pelattu. Se oli hienosti pelattu, niiltä ei voi mitään. Tötsä! Siellä! Komo Tötsä! Komo jätkä! Komo jätkä! Hyvä mennä! Ei! Ei ollut kyllä. Mut toi on semmonen tosti, että se turhaan syötti, kun sen oman kaista oli ihan vapaa. Olisin ottanut muutama askeleen ja sit vasta. Totsa! Mitä varmistaa tuolla takana? Come on, Totsa! Come on, boys! Onks ekan hattu? Joskus vaan on niitä päiviä, et menee. No joo niin. Et tässä nyt mitä, hei dumari! Herra jestas! Nyt tarkasti. Se olisi ollut liikaa, se olisi ollut 5. Mut me päästään... Mä en ymmärrä, no ei pääse mihinkään nyt. Tolt näyttää golfswingi, se lähtee, että se niinku lapa menee vasemmalle. Niin. Kamo! Kamo parta! Hieno viimeistely! Poikki, kaikaa anna mitään. Come on, viisas vaihto jätkät. Jätkät viisas vaihto, 40 sekkaa. Jaksaa tehdä hommia. Saas mä kysyä yhden jutun siitä veskan heitosta. Se on mul niinku epäselvä. Onko se siitä veskan rajalta vai siitä mistä se ottaa niinku haltuun, niin mun pitää... Ja mä saan jäädä siitä 3 metrin päähän ja vaikka se juoksis mua kohti, niin mun ei tarvitse peruuttaa. Meneekö se silleen? Vai pitääks munkin peruuttaa? Riittää, että sä oot 3 metrin päässä siinä, missä sä otat sen käteen. Ja vaikka se juoksis kiinni muhun, niin mun ei tarvitse liikkua. Ei, jos sä oot 3 metrin. Okei, okay, kiitos. Tiedätkö, mun se vaan yksi vaan, kun mä en edes estänyt sitä ja se vihelsi niille hyödyn. Siitä ei tullut vapari. Niin mut mua jäi keittää se. Että enhän mä niinku, ei mun tarvitse peruuttaa siitä. Näit sä etu sen hyvän näköisen blondin siinä kakkuussa. Kentällä. Se on mun sisko. Yritti aika pienestä kulmasta. Vedä vaan! Noin! Komo jauho! Missä tätä miestä pidetään? Ensimmäistä kertaa johonkin 5 vuoteen niin oikeesti ihan jäätävän hauska pelata sählyä. Tätsä! Hoffa kävi kotiparturissa, on niin pelottavan näköinen jätkä vaan. Vittu, kun olisi osunut ilmapallosta, kun mä otin jalalla sen sun syötä. Ois ollut bueno. Voito!
Hyvä Anna! Haku! Monta pitää tehdä tänne? Hieno syöttö, Aku. Loistava syöttö. Yes. Hieno kääntö, jatka taas. Jaksetaan! Jos mun daami olisi nyt kattoo, kun mä teen 5 maalia, sen pitäisi käydä vieraspelireissutkin. Se ei tykkäisi, sitä ei kiinnosta sääli. Hyvä Jonttu! Hyvä Jonttu! Tuki! Maalitko! Anua! Ei oo. Hyvä. Se on seläs. Yksi mies osaa vetää. Se on niin nähtävissä. Sillä on hyvä kuti ja se tietää miten se vettä. Se pystyy tehdä just tuolta maaleen. Otti ite vaan näistä! Ei mitään muuta kuin se yksi. Oranssi lapa, Kristian Lamminen vetää. Iso peikko. Pysy vielä pallossa. Anna vaan, kerro vaan. Peitä! Jes, hieno! Loistava Jonna! Kamo jätkä toinen puikkoihin! Nice! Kiitos! Kyllä mä tiedän, mä oon nähnyt näitä. Ei mitään, peli saatu pakettiin. 9-7 voitto meille. Suomen Cup-matka jatkuu. Ihan loistava peli, että saatiin taistella. Itelle ihan ok ilta, 5 pyyriä. Täytyy sanoa, että pöljä päivä. Ei tuu aina tällaisia, mutta ei mitään hei. Toivottavasti tykkäsit. Ja seuraa meidän kanavaa, tykkää tästä videosta, katso tää jaa kavereille. Nähdään ehkä joskus jatkossakin.